Mä kysyn teille vielä kerran, ootteko te valmiin laittaa tän oikeesti ylös alas meidän kanssa tänään? Hyvä päivä olla minä aihetta, yeah, yeah. 4 lasia mulla on taka, milloin kohan tuoda mulle viidettä, yeah, yeah. Mimi astu sisään, käppä hymyhuuli sano mulle aihetta, yeah. Miten se liikkuu, anna sille 10 pistettä, yeah. Hyvä päivä olla minä aihetta, aihetta. Nyt mennään ideaan. Tietät ei niistä yksikään, on mieleen ja on viereen. Sydämessä ei oo tyhjää, enää yhtään, sillä siellä oot sä. Sä tiedät, ettei niistä yksikään on mieleen ja on viereen. Sydämessä ei oo tyhjää, enää yhtään, sillä siellä oot sä. Sä tiedät, ettei niistä yksikään. Mä lasken 3 ja kaikki huutaa 1, 2, 3! Joo, miks tää jono seisoo? Voi kettu kuinka ketuttaa tää kettu, mä en fucking